Mä kuulen koko ajan jostain vitun syystä helikopterin fläpätyksen koko ajan. Tuolla itse asiassa vaatekauppa, sinne varmaan pääsee tallettaa. No mä oon itseasiassa tässä nyt. Hey girl, how's life? Oh honey, I hate to say it, but I knew he was gonna cheat on your ass. Kivasti pysähtyy tohon. Olis nyt kuokka hiljaa. Mä saatan metalla tekee parhaat bisnekset. Enkä haluakaan tietää. No niin, sä oot sitä tuotosta vielä joku, eiks? No niin, hyvä. Just tää... amfetamiini. No sitähän mä myynkin. Olisiko vielä pari... Mä myyn kaks. Ja sit vois vielä noita noin... Mä myyn kaks ja sit mennään pontikat loput talta. Osta nyt please, yes. Yks vielä tän jälkeen. Tuo on niin varmaan sivari, mutta olkoon. Osta nyt please, ihanaa, kiitos. Ja sitkö tallille? Tänään on ollut kyllä tosi nälkäisiä noin poliisit jotenkin. Yeah.
Tää on tosi hyvä getaway-väline tää prätkä. Etenkin vielä tää crossipyörään pystyy vetämään maastossakin. Ollaan kyykyllä kun meet, niin vittu onneksi olkoon. Soralla ei hirveesti ajeta mitään vitun 200. Mitä sitten myydä? Mä en oskaan nyt myydä yhtään mitään, nyt kun mulla menee kohtalaisen, nyt kun mulla on kohtalaisen hyvä tää rahatilanne. Mä voisin pitää sen näin. Mä ajattelin, että mä ajan tallille. Mä heitän pontikat tonne auton takakonttiin ja jatkan ruisailua ainakin oletettavasti nyt vähän aikaa. Kymppiä paska haile. Mun juomat on sitten tuo autossa. Noni, huh. Okei, noni, kuumotukset katos vähäksi aikaa. Ja se on... Häh? Mikä vitun mesta tää? Selvä. Joo, se auto hajos siinä. Joo, totta kai se nyt muutakin pitää tehdä. Me saatais tehtyä vaikka mitä, mutta kun nää vitun myyjät nyt ei vaan nyt saatana voi olla kaupungissa just nyt. Vastasin autoon, vastasin aseen ja... Joo, siellä oli näkymätön seinä. Jos mä mun kahvinkin? Voi vittu. Pitää hakea lisää. Eka auto. Eiku... Me ostetaan eka tota auto, sit se huumesäkki. Ja sitten pyssy. Ja mä etsiskään tohon. Tuossa on se automaatti. Joo, kyllä mä meinasin. Kyllä mä sitä aattelin. Kyllä mä sitä meinasin joo. Pitäskö mä käydä Jaskalla ihan pirutta? Ei sielläkään mitään oo todennäköisesti, mutta niinku... No vittu, käyn asia. Miksei? Ei tässä muutakaan. Vittu, kun tähän saisi pilottiajan, se olisi kova. Oho. Ah, siinä on poliisi. Mä katsoin jo pidempään, että onkohan se poliisi kuin joku vilkku, mutta sit mä ajattelin, että se on joku vitun graffabuki tai jotain. Sit se, eikö se kadonnut se vitun välkehdintä? Ja sitten, kun tuli tarpeeksi lähelle, sit se niinku palautui uudestaan. Moro, Teppi.
Mä oon ahistanut jostain syystä ihan vitu sitten. Kun on musiikki, niin mä rauhoitun. Homo olen hoido. Mitä gay boy? Musaa saatana! Tämähän on radio toimii päin vittyä. Joo, todellakin. Henkivartija ja oma vippikuski ja sit mennään. Se näytti ihan poliisiautolta, en tiedä miksi. Toki kuulosti siltä, että joku olisi jäänyt alle. Täällä on ihan vitusti jengiä, siis miksi? Mitähän vittua tuon nyt tapahtuu? Sitten toi Kill Bill muu juttelee tuolla. Katsotaas vielä tätä. Mitähän toi taustakone millään tapa muuttuu? Nyt kattokaa mun meno peliä. Kekka on NoLife-tyyppejä. Mäkään hakeen tosiaan... Hetkona. Mä otan tullut lajalais kuin muna ulkona. Ei mitään, mä haan kahvia nopeasti. PR vitun peo. Se on pystys. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Ootko nää... Kuka nää on? Hyppää. Ootko nää sampo? Hyppää. No mitä helvettiä? Haeta sampo! Ei oo, ei oo. Asukka. Moro jätkät! Voitkaa vähän tuu tänne. Joo, me... Mennään sinne. Siis Riku vähän ottaa sinne. Joo, Riku käy kahville. Mä käyn kahville. On se. Moro, moro. Hello! Mitäs toi? Sulla on muuten vähän reikiä paidassa näköjään. Joo, mitäs toi? Katos perkele, joo, sori. Pistä yks pissä. Yes. No perkele, hyvä kun huomaa, täytyy käydä räätälillä sitten saatana. No joo, eiköhän tuo, sen tää tommonen, niin kai sen saa korjattua. No eiköhän. Tuosta noin.
Jeps. Ja tuosta noin olut. Yes. Kiitos, kiitos. Kiitos. No näköjään voi perkele. Mm. Onks toi jotenkin kiellettyä, jos on niinku, jos näkyy tollain, tiettäks? Vai minkä takia vitun moni kiinnittää siihen aina huomioon? Se on ehkä vähän hassu. Tiedättekö se mikä on hyvää? Vittu meetwursti. Vittu se on hyvä. Vittu turvavyö. Vittu sä oot huono! Vittu mitä helvettiä täällä? Laita se vitun turvavyö kiinni kun hyppää auton kiinni. Ei Venäjällä oo semmosia, niin no, ei täällä. No koitan nyt vittu vaan muistaa että täällä on. Mitäs kai? Mitäs Julia, tarviiko käydä tomaatilla? Joo. Käläkäläkä. What up, mitä mies? Ei vittu. Kuunnais vähän mitä nää... Kahvia vittu sikaa hätää. Tule hakemaan. Joo. Varmaan saa pataa kuin konkka. Sieltä se lensi ikkunasta läpi. Joo. Ei perkele, pitäisikö lähteä himmaan? Vitu jonnet. Perkele. Mihin Stroope lähti? Mennä se lähtee. Ai mä. Se lähti tomaatille. Joo. Mennä se lähtee. Ai mä. Niin. En. Mä ajattelin vaan mennä sinne vähän makkoon. Elikkä sukkailla jotakin asella, se nostaa kädet ylös, sit painaa G-tä sen lähellä. Oliks se G-tä vai miten se toimi? Sit pystyy viemään kamat. Ei toi ees ollu likeestä. Mikä duuni? No me myymään, ei myymään ku siis pelaamaan rulettia. Mulla on aivan paska tuuri. Mä just pistin mun kaikki ratsisaan ja voitin. Toi kuulostaa kyllä oikeesti jollekin jonnet. Mä en ikinä voittanu mitään sieltä ihan oikeesti. Eiks se oo K18? Ei toi kuulostais äänimuunnokselta. Häh? Eiks se oo K18? Käytännössä vissiin, mutta... Ne pojat lopettaa sen vittuilun sit suoriltaan. Sepillä ei oo. Pikkueet. Ei varmasti. Mitä ei oo? Pikkueetä. Niin. Mä menen friendin pieren jo. Seiskele. Joo, menisitkö nyt vittuun siitä? Mitä? Ei, se voi seisoo siinä. Mä, miksi mä saan seisoo tässä? Tässä on rinki, mä seistään käsi kädessä kaikki. Onks sulla joku... Joo, no. No, en mä tiedä, sillä on joku ongelma. Anna sen joo, seisoo, missä hän haluaa. Ja älä jaksa. Joo, chillisti. Ai jottaa, chillisti. Oh. Paljon sun outfit maksaa chillist? No, one by one. Nyt loppu. Heti loppu. Reikänen paita. Kelle? No tällä on. Sanna, että mie lopetan, kun on vittu lyön puljun kiinni ja tyhjennän joka paikan ja vittu jätän seuraavalle haltuus. Mitä nyt? No, oli vähän asiat siihen malliin, että meillä oli semmoinen sopimus, joka sitten rikottiin siellä. Niin, niin. Tolla on hienoa. Olis muittoni huppari, tiiätsä vittu. Joo.
Nyt se on Lukas. Oho. Täytyyks mun käet sitten vaihtaa? Joo. Olkoon tää 250, mä vaihdan mun irtokädet röstöä. Sä oot? Moro Kyrsä, kuis menee? Moro moro, ihan hyvin. Kuka sä oot? Mä oon mä. Perkele, kun kuskee silmiä. Se on se. Kuuliks sä? Hei, onks toi muka oikeesti vittu äänen muunne? Ja sinne sitten. Hyvä. Mä luulen, että sä viet mun mapoon. Joo, eiköhän mennä ostelle. Vittu, viittisiköhän viedä tuon pyörätunnin sisään, kun... Mut siis toi käyttäytyminenkin jotenkin jo on jotenkin tosi niinkun... Junnun tasosta. Siis mä en jaksa uskoa. Mä en vittu jaksa uskoa. Ei millään pahalla, mutta en vittu jaksa uskoa. Jotenkin, en tiedä miksi. Onhan jonnekin ihmisiä, ei oo. Ei ottaa likasta, niin kaikki on vastuusta siitä. No mitä vittua? Se, niin se on uusi tyhmä. Miks on noi? Koska... Niin, sen pomon pitää selittää se. Niin. Ja jos työntekijä sen huomaa, niin sen pitäisi ilmoittaa sitä likaista pomosta. Se tuli tuossa... Niin kun se ei kerinyt tulla sitä taksipomoa vaihtamista vielä valmiiksi hommaa. Renkaissa sentti niinku kumia jäljellä. Sentti? Ei ihan iso ees senttiä kumia. Tai on uudesta alkaen. No se riippuu minkälaiset renkaat on kyllä ihan täysin. Niin se peto. Kyllä jossain ei niis likseissä vittu isoissa renkaissa niin on useampikin sentti kumia. Mitä? Mut sit jossain likseissä ei oo ees uutena saatana senttiä. Saattaa olla joku puoli senttiä, 0,6 senttiä. Niin se on just sen verran, että kuvio menee tai on laillinen ja... No kyllä. Ja on niitä semmosia sliksirenkaita, mitkä ei oo Suomessa ees laillisia. Vai niin. Semmosia, että ne käytetään kerran ja sit lähteekin jatkuu. Kyllä ne pitää ihan hyvin, mutta ne vaan ei oo ihan semmosia, mitä olisi vesikelillä hyvä pitää. No siis nimenomaan jossain semmossa ohuissa renkaissa asfaltilla helvetin paljon parempi pitoa kuin normikuviossa renkaissa. Tämä on mulla asiaa. Niin. Jaha. Mut siis on se, siis käytännössä ihan sliksi kuin pelkkää tuo kuivaa. Kyllä siis ihan tasainen rengas ilman kuvioon, niin sehän pitää puhtaalla asfaltilla parhaiten. Eniten siinä on kitkapintaa. Kato Mac Faggot, moro! Mut se, et sit jos mennään yhtään pehmeämpään maastoon, tai jos siinä on vettä tai lunta, niin sitten se ei pidä enää yhtään. Se loppuu se pitoo samaan tien. Koska se, et jos se on tasaista asfalttia, niin kuin jos sä... Ei vittu, pitäkää nyt turpaa kiinni. Yep.
6,5 tuntia striimi. Pididididum, pididididum. Lintassa, jep. Tuohon vitun kantoon mä menisin ajaa silloin viimeksi. Prätkällä vielä. Ei mulla vaan siihen röstösettiin se vitun kypärä. Mut onko sitä nyt paskana? Sitten mä kokeen... Okei, se on täysin kunnossa, selvä. Hetki pieni. Radio City. Turpa kiinni. Jaa, nyt tässä vaan ollaan ja ihmetellä. Ei tässä varmaan hirveän kauan pysty enää striimaamaan, että vähän aikaa ja sit pitää oikeesti olla lopetella. Lopetella. Niin tossa on kyllä tatskaliike. Pitäisi katsoa, kun seuraavat rahat tulee. 300, niin laittais tohon vasemman käden tohon niinku... Mikä tää, onks tää kämmen selkä? Niin tohon noin.
Älä jätä minua, älä jätä. No vittu, nyt kun ne tulee raiskaan, mut. Niin. Kiitos. Mikan on nyt lähtee? Mitähän on nyt meinaa touhuta? Kumminkin kohta puhelin soi ja sit mä sanoin, että moro, mä oon tässä oikealla puolella, 2 metrin päässä. Vittu turpa kiinni. Mut mä oon ihan niinku avuton ja sanaton tällä hetkellä. Kauanko tossa menee, että mulle tulee toi kelaraha? Vastaan se äsken tuli, mutta tota... Mun tekis mieleen kyllä käydä siellä vitun Martallakin, siis täällä. Käydään siihen läpällä. Käydään kattoo, onks siellä ketään. Tollaan pystyy vähän niinku yytsiä tsiikailemaan, että kuinka paljon siellä on jengiä, niin tietää se, kenet hienosti aina ryöstääkin. Että jos se oikeesti on porukkaa, niin vittu sinne vaan sitten... Guns blazing. Mut joo, pystyykö Tuusis vastaan tai tota myöntää, että se on niinku tota... Mikä tää oli? Hän G-llä sitten pystyy tota ottaa noin hilut talteen. Varmaan kannattaa tehdä ryöstö sitten niinku mustilla vaatteella. Tällään, koska täällä on niinku muutenkin, täällä on vitusti niinku mustaan pukeutuneita tyyppejä. Vitunhasti saa kyllä rahaa takaisin tästä vitun prätkästä. Jos myy. Mennään tän läpi. Mennään samaa, että olisiko, sattuisiko niinku hyvällä säkällä. Juuso, moro. Jusso! En suoka hetkeen näkön. Mitä mies? Niin. Mitäs tässä? En mä tiedä kysyks sä multa, mutta vastaan silti, että ihan ok. Ei näy ketään. Jarruta nyt saatana. Katon, sä ikäänet toikoli poliisi. Mitä vittua? Kuumotus yli 9000 miljoonaa. Niin huomenna on vittu lauantai. Mulla ei yhtään lauantai olla. Miks mä näkyy kursori tossa? Noni.
Onks täällä poliiseja niinku ikinä oikeesti? Ei varmaan. Mä en oo ikinä nähnyt tuo poliisia. No, jääkö mopedi käyntiin ihan sama. Mitä? Ainut mais, että se olisi onnistunut, olisi ollut kuinka teistä paikalla. Mä täytyy itse varmaan kääntää mun ukkosella vähän paremmin. Toikin on jotakin jostain syystä tähän vitun siisti. Hevosen kenkä näin. Smile, mut väärä käsi. Stop, ei. Se granaatti on ihan pähä. Tässä teki olisi vitun hienoa, että siellä olisi hampaita. Jing Yang, ei vitu homoa. Kunnon punkkimättö. Ei vittu näitä tatuointeja on hyvä, kun näitä on vittu aina kaksi perkele. Mhm. Olisiko tää pistooli sitten? GTRP maistuu hyvällä. Granaatti oli valitettavasti näköjään väärään käteen. Pistooli. En mä usko täällä mitään muuta se hienompaa. Olisiko se pistola? Mitä sanoo Tuusis? Toikin on kyllä hieno. Niin se pistoli tatuointi tohon kämmeneen. Joo, mä otan se. Niin nyt se näkyy tuot hanskasta tällä läpi kuulista. Se näyttää niinku tuossa asehousuissa, näettekö? Mitähän vittu on nyt tää? Pikkuhiljaa. Toinen käsi nyt on täynnä jo, että katsos toiseen käpälään vielä mahtua. Oh shit! Paljon mulla oli vauhtia? Noin 70. On lansseja. Saataks mä lanssille viesti? Niinku kebettos.
Ei jos mun ajamisesta on kiinni, jos vittu sieltä tulee äijä vittu suoraan eteen. Ei se kun ensi on paikalle. No, sä? Miten sä vielä sen tapahtui? Menikö sä? Saisiko ensihoidon paikalle? Sattui rätkällä haaveri. No nyt ainakin. No mitä vittua sä nyt tööttää, että sä sanoo homoseksuaali? No nyt mä vasta joku jyrää kohta, jep. Joo, tuleekohan tänne ketään? Noni. Mitä vittu mun äijälle tapahtui? Kattokaa. Jos ei tosta mene selkäranka poikki, niin vittu. What? No mitä helvettiä? Vittu, tää on notkea jätkä. Joo, nyt odotellaan lääkäri. Oikea jalan polvi oli aivan paskana. Se oli äsken verissä toi polvi. Vittu huhu. Mut ennen onneksi ei ollut kova mälli. Jumalauta, onneksi ei ollut. Auto oli kutakuinkin paikalla suoraan. Ei voi tulla tällä serverillä laki. Puhalta ei ole täällä. Miettikäs joku tyyppi ajaa vaan ohitti tässä ja mä vaan makaan täällä ja... Viron puhaltaa. No niin, ja sit lähtee. No niin, ottaa tilanne haltuun siitä. Joo. Morjesta. Morjesta, morjesta. Mikäs on herran olo? Muuten ihan ok, mutta oikealla polvi on hieman kipeä ehkä. Aivan paskana toisin sanottuna. Tai siltä ainakin tuntuu. Katotaas.
Se tossa oikea polvi. Juu, se tossa mällissä eniten otti kolhua. Mihin se ajoi? No tosta oikealta tuli auto suoraan eteen, niin ajoin sitä kylkeen. Ai saata, no niinpä tietysti. No vittu, onneksi oli kypärä päässä. No perkele, onneksi on. Se on tietysti, jos on tuolla pusikossa nyt, kun... Hyvä, en mä tiedä. Juu, johonkin saatana se on haittunut, ei mitään kärry. Joo, sitä hermospassia adrenaliini päässä, niin nakkelee noita kypäriä, minä tiiän. Itellä on kans pyörä, niin tota... Joo, katotas. Mä tosta teikäläisen jalasta otan varovasti kiinni ja vähän koitan helposta, niin sano sitten asteikolla 1-10, että kuinka paljon koskee. Joo, okei. Okay. No, mä otan sitä nytkin, mä vähän alostan tässä. Joo. Jälleen liikuttu. Joo, ei ainakaan vielä mitään. Okei, okay. Ei vielä. Kokeis vähän vetää tää enemmän. Joo, katsotaan tosta. Tosta, noin. 6,5 kipuasteikko. Okei, okay, no mä vähän nostan sitä sitten jalkaa, et... Okei, okay. Ei tunnu ainakaan... No, sama edelleen. Ei tunnu niin pahalta. Tai sen pahemmalta. Joo. Ei perkele. Tuota, pystytkö sä tota nousemaan siitä, että pystytkö sä kävelemään sillä, että tuntuuko se? No katsotaan, hetki. Mä voin auttaa sut tosta ylös. Joo. Mä taas tosta. 3, 2, 1 ja nyt. Pistä, noni. Kokeillaan vähän käpötellä. No. On se vähän semmonen ontuva, tai sitten varmaan vaan johtuu siitä, kun mä oon niin pitkään tuossa polvikoukussa, niin... Mä tiedän, jalka hakee asentoa tai jotain. Joo, se ei ainakaan... Katsotaanpas. Mä en ainakaan maahan ole vielä kaatunut. Joo. Vaikuttaa ihan hyvältä vielä. Ootas mä vähän... Kokeilen vähän painolla sitä sun polvea siitä. Niin... Joo. Oot se mennä muna. Koskeeko kuinka paljon? Ei oikein, ehkä niinku, lähinnä niinku siihen polven alapuolelle, niinku siihen... Joo, tuohon... Joo, siihen vähän niinku polvesta alaspäin, semmonen 5 senttiä, ja siihen vähän tuntuu sä oot niinku kireeltä ja pistävältä. Joo. Tuota. No se ei ainakaan vaikuttaa siltä, että se millään tavalla olisi murtunut, kun kerta sä pystyt ihan hyvin kävelemään ja näin, että... No pystyy ainakin tää linkuttelemaan, ihan saatana vaan se tällinsä on vaan ainakin ottanut ilmeisesti. Joo, katsotaas vielä, niin... Mäpä nostan tota sun lähettä vielä pikkusen, katsotaan onko sille jotain haavaa tai tämmöstä. Juu, kurkkaa ihmeessä, ja jos on, niin löytyykö sieltä jotain ylimääräistä vielä jalan sisästä. Katotaanpas. No joo, täällä on aika monen vekki kyllä näyttäis olevan, mutta katotaanpas vielä. Joo, vaikka kun sanoo, että en edes tunne koko haavaa tällä hetkellä, että saattaa olla adrenaliinipäät aika hyvällä mahdollisuudella tällä enää, että tota... Joo. En edes tunne itse, että olisi mitään haavaa jalassa. Joo, katsotaanpas. Ei siellä ainakaan näyttäis... No vähän siellä on näyttäis olevan tuota hiekkaa vähän pöllynä sinne tuosta lahkeen läpi, että... Okei, okay, alright. Joo. Ei siellä mitään lasisiruja tai mitään muut ylimääräistä. Ei täällä ainakaan näyttäis olevan, että mä tästä vähän kattelen, niin... Okei. Okay. Joo. Ui saatana, kun ajaa läheltä. Minusta tunnustaa, että minä jään kotoa Aato alle tässä. Joo, tuu säkin sivummalle, niin ei tarvi suokaa paikata. Joo, tuota. Tää näyttää ihan siltä Sampolta. On kyllä sen verran iso, että se melkein pitäisi tikata kiinni. Joo. Tuota. Onnistu kentälläkin meillä tuolla alapoksissa on tikkasvermet ja paikallispudotuspiikit ja pelit ja pensselit. Okei. Okay. No, että istuhan no. Alas sulla siihen. Okei. Okay. Tai tuu vähän tänne päin, ei varu, ihan varu tähän näin vaikka. Okei. Okay. Mä painan tätä lanssi ihan pikkusen eteenpäin, niin ajaa. Siis kyllä mä nyt tähän istumaan? Joo, kyllä no, mä niin. Näyttä tulevan taas peri... Meni nyt saatanaan! Meni... Katotaaks. Uhkailevat vielä saatana. No saatanaan hölmöt. On kyllä saatana aina yhtä taunoja. Oon, no, etenkin täällä keskimaassa nää on kyllä ihan sekaisin koko sakki. On. Avaa lanssin ovet. Toi on hauska. Jätkät oli ainakin nopeita, ei kauaa tarvinnut odotella. No joo, tuossa tehtiin vaihto toisen toimarin kanssa, niin minä koppasin tuon harjoittelijan mukaan tuon noin. Noniin, harjoittelijan kenttäkokemusta. Kyllä, minä tässä vähän niinku
Tarkkaile sivusta. No niin, katsotaanpas. Joo, ei mitään. Pumppaa sitä täyteen kaikkea paskaa, niin ei tunnu niin hirveältä. Joo, katsotaanpas. Mas tos tuolla lahjet tosta ekana. Moinikkeensä. No vittu, tää on kyllä hauska. Tuota. Mäpä nyt ekana vähän puhista ainakin. Mä lasken tuota handskidistä. Joo. Tää saattaa ehkä vähän kirvellä tää aine, mutta ei pahasti. Ei vittu! Iso mies, perkele. No hei, ei tunnu höpöltä. Ei se tunnu, mutta kyllä se kuule kiitos seissoo lopussa. Kyllä, eli tarkoittaa varmaan sitä, että mä pystyn kävelemään. Jos kiltisti oot siinä, niin kyllä. Ei, tottakai, en mä määrättelöit sen. Noin. Niin on varmaan. Tuntuuko susta nyt siltä, että sä pystyisit ilman puudutusta vetää tuon tikkaksi, vai tuntuuko siltä, että tarvitaan semmoista lievää puudutusta tuohon jalkaan? Ei välttämättä tarvitse, tuonna mennään vaan. Nyt kun ollaan vauhtiin päästy, niin anna mennä vaan. No niin, ei tulla ennen lähteä tuosta tikkaamaan. Hyvin kyllä polttelee tuo puudutus, tai tuo puhdistuslitku. Joo, kyllä se on sen verran tujuu. Tunnusta tänne joka vuosi perkele vaihtaa noissa ainesosat saatana. Joo, sanoin jos alkaa koskemaan, niin meikälän sitä vähän hellittää tätä meikälän otetta tässä näin. Juu, ei mitään, anna palaa vaan. En mä tiedä, mulla tuntuu tällä hetkellä, että jalka palaa, kun se on niin saatana tuju toi litku. En mä kyllä edes tunne mitään, että sä sinä edes touhuat, että... Joo. Mä saan semmonen lievittävä puurtus siinä vaiheessa sellainen, että... Joo. Tuntuu, että jalka on ihan ilmiliäkäs, kun polttaa niin perkeleesti. Tuosta noin. Vielä pari tikkiä, niin saadaan täältä sitä. Joo. Makki on ihan vitu. Tuosta vielä. Noin. Ja sitten katkaistaan tuo loppunarusta. Noin ikkeensä. Dodi. Katsotaan, että se on vielä ihan kunnolla. Siinä ei ole mitään virheitä tullut vielä. Juu, se näyttää hyvältä. Oikein hyvältä. Joo, sitten laitetaan tuo lahja vielä alas ja kokeilla, että nousta siitä, niin katsotaan, että se ei lähde repeilemään siitä itsestä ja sitten, että... Juu, ei mitään, tarjoa vaan käpälää, niin nostaa samaan aikaan. Joo, no niin, tuosta 3, 2, 1... Kaikki hyvin? Hop! Joo, kaikki on hyvin, pikkuhiljaa. Noin ikkäs. Kokeillaan vähän. On kyllä aika hyvin tikattu, ei kiristä yhtään polvea. Noniin. Vaikka se on joutunut vetämään aika hyvin läjää, mutta ei kiristä sillä, että pystyy toimii. Joo, noniin, siitä sitten kipulekket mukaan 400 puranna pari luiskaa, niin ihan ok. All right. Mitäs tässä nyt tapahtuu? Pari puranaa messiin noin ikkeen. Kiitos. Jes. No, pitää napata huiviin, kun heti kun toi puudutus ja polta rupee jalassa tuntuu. Nyt ei tunnu vielä siltä, että tarvis popata, mutta koht varmaan. Joo. Mielähän tästä sulle vielä kirjoittaa pienet laskut. Joo, all right. Katsotaan sitä. Ai, tää maksaa vielä, mitä helvettiä. Joo. Oi, persereikä. Joo, pitää tosta tuo hinnasto vielä pikaseen kattoo noin ikkeensä. Joo. Tää oli aika pieni vamma, nyt se on tuo. Toi ikkeensä sitten puraa noita 2 kappaletta. Se on tuosta. Jeps. Okei. Joo, eikä se oo siinä, niin... Noni. Juu, laskut on maksettu. Noni, hyvä. Ei muuta kuin kiitos teille vaan. Joo, ei. Kiitä harjoittelijia. Juu, todellakin, kiitoksia.
Juhu, ei. Kyllä, ajele ihan varovasti. Mä ajelen kuin myös. Kyllä, kiitoksia. Kannattaa hankkia uusi kypärä kuule nyt, jos sä oot sen kerran kanssa kaatunut. Juu, todellakin. Ei täällä oikein näy sitä, kun täällä on niin tämä rehevöitynyt. Joo, se on varmaan laitettu jokin huitsi helvettiin. Tästä joku pitkäkyntinen kerkes käymään varmaan viemäänkin. Se ajoi autolla ohi ja joik mukaan. En tiiä. Perkele vittu, ne on kyllä saatanaa. Ei vittu. Joo, no tossa onneksi toi talli. Voi olla, että saattaa olla näin, että mä talutan mopeni sinne ja otan auton tilalle. Kyllä, kyllä. Ei tarvitse kaatuilla. Päivän jatko jo. Jes, sitä päivän. Samaa. Kiitoksia, jäpät. Jes, moro. Kiitti, meidän. En laita kypärää nyt päähän, kun se on kosmisesti kadonnut, niin tota... toi oli siistii, toi oli ihan vitun siistii. Toi oli kyllä vitun cool, aivan vitun cool. USA! Hienoja tilanteita. Mut joo, kohta varmaan joudutaan valitettavasti lobedeleen. Saanko mä sen vitun kahvia taas? Vii perkele. Mä en mä kypärä, kun se hukku tai hajos. Mä mitä vittua sille käyn, mä tiiä. Okei, nyt mennään kultapaskalle takaisin. Mikki hiiri ja olipa kerran kultainen joulupaska. Voi mopokolari, no. Ei se ollut kun tota mitä vittua, 400 oli toi vitu lasku. Homo. Siinähän mun lanssimiehet nyt meneekin. Vittu tää on paskanen tää mun auto. Onks nää samat äijät? Niin se tarkoittaa, että se tulee halvemmaksi vai? Niin, saako on? Niin. Mä oon nyt vituttaa, että mulla on sitä likasta rahaa siellä ihan vitun kullina ja niinku... mä en pääse sitä niinku... Mä en pääse käyttämään sitä. Tötöt. Se on pöliisi. Oh. Ei täällä kyllä niinku... Tiettäks? Ei täällä oikein nyt tapahdu mitään. Agentti 47. Jaha. No, ajellaan nyt autolla sitten. Ja nussittiin lisää. Niin et tiedä missä pestään. No siis mulla on ne yhdet kontaktit, jotka on tuolla, jotka pesee rahaa, mutta that's it.
Oma kalastusta kokossa on vaan vitun tylsää paskaa. Paitsi onhan mulla itseasiassa Sampo, kellä mä voisin soittaa. Mä mietin, että pitäis uskaltaako siellä soittaa, sit on sillä... Kun mä mietin, että tota niin kun... Mut sit rupeeko ne kyselee, että jotain, että mistä sä oot ne rahat oot saanut. Olisiko se riski vai mahdollisuus? Mut mä saisin nyt ostettua sen vitun auton. Se olisi niinku se juttu. Mitäs sanoo kepikko? Veikkaan, että M1 ja M2 kyseli Sampoa enemmän. En ymmärrä. Koska tota... Mut voinko mä luottaa niihin täysin vielä? Tarvii olla se 50K vähintään. 50K vähintään mihin? No eihän ne nyt vittu voi muistaa, kun mä en oo viikkoon täällä vittu ollu. Et milloin me ollaan viimeksi nähty ja mistä vitusta ne sen voi tietää? Tai niinku ajatella tollain. Eihän vittu, eihän nyt varmaan pidä päiväkirjaa todennäköisesti siitä, että kelle ne vaihtaa ja kelle ne myy. Uskaltaisikohan niille soittaa? Uskaltaakohan Sampolle ja sille arjalaiselle soittaa? Kun mä mietin vaan sitä, että pystyykö niihin oikeesti vittu luottaa? Koska se on 100% safe. Se että mä ostan tai putsaan rahat noiden myyjien kanssa. Siis sehän on niin, niin satavarma juttu kollaa voi. Soitan niin selviin. Kyllä mä uskon, että se onnistuu, mutta se, että voinko mä luottaa niihin, että vittu, että ne vittu ryöstää mua ja että hei, annapas tänne sun kaikki rahas ja tää oli vaan läppä lololololo, tieksä. Tee se soittamalla ei kyllä selviä mitenkään. Siis minkä takia toi vitun poliisikopteri pörrää täällä koko ajan? Noin. Mitäs sä teet? Kyllä me pidettiin yhteyttä siinä ja me nähtiin siinä, mut joo. Mikäs pitu happeningit täällä on? Mitähän vittua täällä tapahtuu? Täällä on liikaa kontaktia. No ei sattumoisia niin kuin... tuota sepiä näkynyt tässä kohdalla. Ei joku sepiä näkyy. No ei ainakaan. Tuli just tuota varikolta jostain sattuneesta syystä. Joo. Hei, pakko muuten kysyä konstaapelilta, niin tota... Onko tuo limusinin väriparkkera? Joo. Minun tietääkseni. No, hyvä homma. Eikö pitäisi laittaa tuo poliisia paikalle poikittaa? No ei kato, kun mietin, kun
kaikki muut aina parkkeraa tuonne tie toiselle puolelle, että onko tuo väärin vai onko se oikee? Mä oon harvoin, että se on ihan oikea on paikka siinä, missä muu. Eikö Petri vetämissä silloin niinku... Ai ai, mikä juttu? Mikä vitun juttu? Turpu! Tulepa poliisi tänne. Mä en tiedä asukkaan. Nyt se menee ottaa kunnon myllys. No ei. Ihan asiallinen mieltä. Joo. Perkele, kun Sepi on kadoksessa. Silloin kun sitä oikeesti tarvittaa. Ei nyt ois tarvitse antaa. Tää on niin ihan oma, sen oma asiahan tää on, mutta... Helmi. Ei missään nimessä kolta voi. Täällä ei mulle mitään mielenkiintoista. Meidän pitäisikö mun sitten löpelellä? Onhan tässä nyt taas 7 tuntia. Hyvin vittu, 7 tuntia. Onkohan täällä ketään? Ei tällä kertaa. Huh. Joo, ei mitään, nähdään Teppe. Seitsemän H-rikua, ja kontentti on ollut tosi vähän. Mut mä vittu, kun mä en uskalla luottaa siihen Sampoon ja sit siihen vittu arjalaisen. Mä en uskalla. En mä kyllä itseasiassa vittu tätä tankkaa mä. Käydäs kattoo, kun tuo noin... No käydään tallettaa aika rahat. Sit tossa on noin vittu helvetin saatanat, niin käydään siinä. Onko toi pelaaja? Oh. Joo, tiedän, mutta nyt saatan sen pajalle uskalla vittu ajaa. Joo, mä varmaan ajan tonne tallille ja lopetelen siihen. Kyllä tässä on sitten striimailtukin. No ei sanota vittu jengiläisiä. Vittu raiskausut pystyyn siihen vittu kun meet. Tai saatika se, ettei mulla mitään asiaa niille. Ja se myy prätkiä. Nyt voitais autoliikkeestäkin ostaa prätkiä. Mitä eroa sillä, että kummasta sä sen ostat? Ja vitun kopteri fäpättää tää.
MC Nogi, että oh, käynyt ympäri vitun dille. Mut joo, mä lopettelen tähän näin, niin tota, kiitos.